Tällä kertaa me heitellään Nokian näppäin ja kahta possua. Niin. Mitkä mä löysin kadulta ja näkin. Jolla on autismi. Toi possu meni godmotherille. Eikot vaan hiljaa. Vittu! Voi vittu, minne se meni? Heitetään kaikki sinne. Ai meni. Minne se meni? Se meni aika tuonne syvälle. No näkyy näppää puhelin on tärkeä. Se vielä toimii. Se on tossa wifi. Missä? Tossa. En mä sokea. Vittu täällä on Ei kun missä se on? Täällä on vaan possu. Ota se possu. Pitäisi löytää johonkin tohon. Täällä on vittu possu. Vittu. Oikein. Saat tulla vittu ite hakea. En mä halua hakea possu. Mun pitää hakea possu, koska... Mikä mua vaivaa? Missä saatan? Saatan vihdoin mä löysin sen. Sitten meni 1000 vuotta, että mä löysin jonkun Doran näppäinpuhelin. Sä et Doran näppäinpuhelin, mä sain tuskuun. Ja se meni rikki, niin tää on kyllä Master King. Nyt on oikeesti varmaan se Nokian 20 homma. Voi vittu! Mitä luulet? Ei mennyt. Mitä? Se on Doran Nokia 2. Mitä se on? Mitäs mä olisin heittänyt Doran näppäinpuhelimen tilalle mun puhelimeen, se on syli mennyt rikki. Mun puhelin on tärkeämpi kuin possu. Ei kun possu on tärkeämpi. Ei oo. Kaapo, älä dissaa neekereitä. Kato sitä! Siitä kiviäkin, sillä on niin joku vaivoama. Ole niin. Joku se ei ollut possu. Mun piti heittää possu. Kato Kaapo. Miten? Katso, että sen näkin tonne veteen. Kivu, karvotaan loput. Täällä tuli leikereitä. Eikot vaan hiljaa. Tällä kertaa me oikeesti koitetaan tätä Nokian näppäinpuhelinta kunnolla laittaa rikki. Laitetaan toi tohon. Ja sitten... Menikö rikki? Tuu kattoo. Oota. Saatana tuu. Possukin haluu kattoo. Juoksee. Älä. Nyt! Näinkö? Tuli tikkusärö tohon. Ei tullut. Ei se oo särö. Ei toi oo särö. Ei ookaan, se onkin likaa. Passuakin kiinnosti. Heitä legit tää kivi. Legit tää. Ei koitetaan tuolla kivellä, koska mä haluan oikeesti tätä menee rikki. Tää on niin sairaan hyvä. Joo, noin päin vielä. Se tietysti sun. Sit vielä. Oota tää iso kuva sää. Possuakin kattoo. Mitäs mulla on aivovammaa? Oh!
Jos ei nyt mennyt rikki, niin... Mitä vittu? Siinä ei oo säröi. Mitä? Se meni päälle! Miten se meni päälle? Nyt saanko mäkin heittää yhden kiven? Nyt mäkin heitän yhden kiven. Käytä. Oota. Nyt mä heitän niin kovaa kuin mä pystyn. Hei. Ei tommosta. Mä haluan oikeesti, että se menee rikki. Ei tommosta. Tässä on hurra. Vittu mä... Ai se tulelle. Ai se. Vittu se meni päälle. Vittu sinne meni Doron näppäin. Kattokaa. Laittakaa please tälle videolle liikkeen. Me uhrattiin kokonainen Doron näppäinpuhelin, joka toimi. Ei herranen aika. Niin ja Nikka, mä tykkäsinkin sun yhdestä videosta. Nikka, mä tykkäsin siitä sun Geometry Dash, miten liikutetaan palikoita. Kun mä vaan kävin tilaamassa siitä. Mä tykkäsin samalla siitä. Rikotaan tää kokonaan. Oota, kuvaksi vielä. Hyvä. Rikotaan tää kokonaan. Rikotaan. Mulla pelottaa, että se oikeesti sut jollekin palaa. Tuossa. Please laittakaa tälle videolle 1000 miljardia likeä. Mä leikin tilakkaa sanote. Vittu se Nokia näyttää puhelin. Laittakaa tälle please 100 000 miljardia likää. Siellä on vittu. Onko siellä se possukin? Ei, se on tässä. Se kattoo se possu sinne. Ei kun mennään vaan tästä.